Tässä edessä avautuu tällä hetkellä tyhjä Kokkolan Yksipihlajan toimitalon näyttämö, joka on perustettu jo 1900-luvun alkupuolella. Kyseessä on siis paikallisen harrastajateatterin kotipaikka ja sinä Virpi Karhu, niin sinä aikoinaan pakenit tänne aikuisena alkoholistivanhempiesi aiheuttamia traumoja. Millaista turvaa tai huojennusta niin sait näyttelemisestä? Kyllä kai sen voisi sanoa yhdellä sanalla, että roolit. Että kyllä ne oli ne roolit, mihin mä oon painut koko oikeastaan elämäni, että täällä se vaan kilpistyi sitten tuohon näyttämölle, että kun tulin tänne Kokkolaan noin 8 vuotta sitten, niin rupesin tietenkin täällä hakemaan omaa paikkaani ja mihin täällä kiinnittyy täysin vieras paikka, vieraat ihmiset. Tietyllä tavalla se oli helppoa tulla vieraaseen paikkaan. Se oli tavallaan semmoinen vähän vapaudenkin tunne, että tuu vieraaseen paikkaan. Työkaveri vihjasi silloin, että jos sä kerta laulat ja oot kiinnostunut näyttelemisestä, niin taitaa tuo Yksipihlaja olla sun paikka, että meppä sinne. Ja kyllähän se oli semmoinen niin kuin täysin oma maailma, oma elämä, jossa niihin rooleihin mukaan menemällä saattoi sitten oikeastaan unohtaa kaiken muun. No, tällä hetkellä esirippu on laskettu alas tällä näyttämöllä. Tällä ei tällä hetkellä mitään harjoituksia ole käynnissä, myöhemmin keväällä sitten. Mutta jos palataan ihan kaiken alkuun, niin mitkä ovat ne ensimmäiset muistot vanhempiesi juomisesta? Joo, kyllähän ne on lapsuuden juhannukset ja joulut varmaankin, että ehkä juhannukset vielä ne kaikkein ensimmäiset, että asuttiin pienellä kylällä maalla tuolla Koillismaalla. Ja se äidin käytös, joka sitten muuttui yllättävän hapuilevaksi tai horjuvaksi siellä yhtäkkiä illasta. Et ensin oli odottanut, että sieltä tullaan serkut kylään ja siihen liittyi jännittävää odotusta siihen oikeastaan aika yksinäisenkin lapsuuteen, että siellä ei asunut kovin paljon ikätovereita. Ja sitten kun ne serkut tuli, niin sitten siihen tuli yleensä myös sitä viinaa mukaan sitten, että se voi olla iloista juomista, mutta mulle se ei ollut koskaan sitä äidin iloista juomista, että käytös muuttui hyvin äkkiä sitten arvaamattomaksi. Ja enhän mä ymmärtänyt lapsena, että mitä tuo käytös on, mutta totta kai se sitten myöhemmin tuli selviksi. Sitten kasvoi ne semmoiset huolehtijan tuntosarvet pystyy sitten siinä. Siellähän asuu äidin lisäksi mummo. Isä ei koskaan asunut meidän kanssa, että mun isä kävi oikeastaan kylässä vaan silloin, kun hänelle se parhaaksi sopii ja hän oli usein silloin myös humalassa. Että kyllähän niitä merkkejä tietysti etti. Tosin niitä ei osannut lapsena eikä vielä pitkälle aikuisenakaan eritellä, että mitä ne oli. Aamulla heräsit, niin oli möykky mahassa ja tiesit, että tämä on se päivä, jolloin korkki aukeaa. No silloin kun se korkki aukesi, niin mitä sinä lapsena teit? No mä tein ihan kaikenlaista liittyen siihen, että mikä se tilanne oli. Että usein mä pakenin kyllä ihan semmoisen oman mielikuvitusmaailmaan, että mä muistan semmoisen muiston, kun asuttiin sitten jo kylällä, ei enää siellä maalla vaan siinä kylällä ja meillä oli semmoinen vaatehuone siellä asunnossa. Ja mun rakkain leikki oikeastaan niin semmoisina pahimpina aikoina, kun jos äiti joi ja mummo oli tietysti vihainen siitä juomisesta. Hänen arvomaailmansa juominen ei kuulunut. Ja mä menin sinne vaatehuoneeseen leikkimään semmoisella matkalaukulla, jossa oli vanhoja kangasnenäliinoja. Ja se oli jotenkin mun rakkain leikki johonkin aikaan. Että kyllä sitä uppoutui semmoiseen yksinäiseen maailmaan. Et siinä mielessä semmoista kaverilapsuutta ei oikein ehkä ollut. Että ehkä se erilaisuuden ja yksinäisyyden tunne jäi sieltä päälle. Kyllähän mulle tuli sitten tietenkin kasvon vanhimpana lapsena, kun sisaruksia tuli lisää ajan myötä ja sisarpuolia, että sitten tietenkin se vanhemman lapsen rooli oli huolehtijan rooli myös, että varsinaisesti sitä ei varmasti mulle annettu mitenkään sanottamalla, mutta se oli mun suojamekanismi. Mä otin se automaattisesti silloin, kun vanhemmista ei siihen välttämättä ollut. Väkivaltaa varsinaisesti meillä kotona ei, minä en ainakaan muista, että olisi ollut varsinaisia väkivaltatilanteita ja aineellisesti kyllä
aina on huolehdittu ja on saatu harrastaa, että ehkä se on sitten toisaalta myös sitä normaalia elämää, mihin pyritään ja toisaalta myös sitä alkoholistin hyvittelyä ja sitä korvaavaa huolenpitoa lapsille. Teini-iän jälkeen parikymppisenä niin se ahdistus iski sitten sinuunkin ja varmasti se liian nuorena kannettu vastuu 2 nuoremmasta siskosta ja itsestä ja toisaalta vanhemmista niin kääntyy myös sitten jollain tavoin tuhoisaksi. Kuinka pahassa pulassa olit silloin teini-iän jälkeen? Kyllä mä olin todella pulassa silloin. Mä en ymmärtänyt yhtään, mistä on kysymys, että olo oli huono, olo oli paha, mä olin todella yksinäinen. Vaikka mulla oli hirvittävästi kavereita ympärillä, niin enhän mä osannut kiinnittyä kenenkään. Mä muutuin kaveripiirin mukaan ja olin semmoinen kuin mun haluttiin olevan, eli sillä tavalla läheisriippuvainen käyttäytyy. Identiteetin kehitys oli jäänyt täysin kesken. Ajaudun aika paljon sitten kaikenlaisten aatevirtausten mukana oikeastaan tuolla maailmalla. Että se paha olo sitten kasvoi ja siinä oli sitten ensimmäinen itsetuhoyritys, joka oli tietysti aika raflaava. Ja mä muistan, kun mä heräsin sairaalassa ja tajusin, pikkuhiljaa tajusin, että mähän onkin hengissä. Että se oli kamalan kova paikka ja siinä vaiheessa tuli ensimmäistä kertaa myös terapiaan mukaan, että kävin semmoisen kriisiterapian melkein loppuun. Eli tyypillisesti en saattanut asioita loppuun, eli kävin 14 kertaa ja viimeisellä kerralla meninkin sitten jo valtaamaan taloa. Reilu 30-vuotiaana löysit itsellesi alkoholistipuolison ja saitte 2 lasta. Miten sinä päädyit jälleen niin kuin ojasta allikkoon? No kyllä, sanoppas muuta. Joo, kyllähän kun on kasvanut alkoholistiperheessä, juovassa perheessä, jossa juomisesta on ollut haittaa itselle ja on ottanut sitä vastuuta vähän liian aikaisin, niin kyllähän siinä kehittyy semmoinen niin kuin identiteettikin sitten sen ympärille ja sitä kohti mennään, mikä on tuttua tunnetasolla. En mä kuvitellut meneväni naimisiin alkoholistin kanssa, vaan mä tietysti kuvittelin löytäneeni ihanan elämäni miehen. Ja tulin aika pian raskaaksi ja olin maailman onnellisin odottava äiti, kunnes sitten totaalisesti pohja vietinkin alta ja mies alkoi pysyä ryppyreissulla aika pitkäänkin sitten jo ennen ensimmäisen lapsen syntymää. Ja sitten tietysti läheinen toimii niin kuin läheinen toimii, eli alkaa tehdä korjausliikkeitä siellä elämässä, että ostetaan taloa, mitkä nyt kuuluu normaalinkin perhe-elämään, mutta läheinen tekee niitä aina pelastaakseen tilanteen ja saadakseen esimerkiksi alkoholistin lopettamaan juomisen. Tehdään jopa toinen lapsi, että alkoholisti lopettaisi juomisen, ettei jos aikaa juoda, mutta kyllä sitten vaan aikaa juomiseen löytyy. Alkoholismi se koskettaa koko perhettä aina ja niin varmasti kosketti myös sinun lapsiasi. 3 tytärtäsi ovat myös saaneet osansa tästä sinunkin ahdistuksestasi. Minkälaista palautetta lapsilta on tullut nyt myöhemmin? Joo, tämä onkin ihan semmoinen keskeinen kysymys, minkä takia mä oon niin kuin hoitoonkin hakeutunut. Eli kyllähän mä olisin pitkän päälle tuolla kontrollilla, ankaralla, kodin ilmapiirillä, pahalla ololla, niin varmasti murjonut lapsia todella vakavasti. Pikkuhiljaa toipumisen jälkeen sitä palautettakin on alkanut tulla ja se mikä näkyy ehkä parhaiten on kuitenkin se lasten ilo ja se semmoinen vapautuneisuus ja ihan omana ittenä oleminen, samoin kuin varmaan itsessänikin. Ja ei ole pitkä aika, lasten kanssa olin saunassa tässä joku aika sitten ja keskimmäinen lapsi, joka on nyt 13-vuotias pian, niin sanoikin mulle sitten suuri silmi, että äiti silloin kun mä olin pieni ja me oltiin vaikka kaupassa, niin sä olit koko ajan vihainen. Että kun mä siellä kaupassa katoin niitä muita äitejä, niin mä olisin voinut vaihtaa sut keneen tahansa äitiin. Että joskus musta tuntui siltä, että sä oot se vihainen ja sä oot aina isälle vihainen, vaikka isä on ihan lepposa. Ja tämä palaute oli kyllä, tämä oli niin kuin todella tärkeä palaute mulle ja kyllä siinä varmasti kyyneleet tuli molemmilla silmiin
Ja kyllä mä sanoin mun lapselle, että tiedätkö, että tämä on niin tärkeä palaute mulle ja hyvä, kun pystyt puhumaan. Et siitähän kuvastuu just se elämä, että mitä lapset on joutunut kokemaan. Että he koki, että se läheinen äiti, minä, joka en sitten suunapäänä juo siellä kotona, niin minä onkin se kireä ihminen. Ja näin se on sitten yleensä niin kuin myöhemminkin, että läheisriippuvasta aikuisesta lapset haluaa irrottautua vanhetessaan nopeasti, koska se on se, jonka ympärillä on niin ahdistava elää. Alkoholismi on Suomessa kansansairaus ja noin 500 000 suomalaista juo reippaasti ja heillä taas on 4-5 läheistä, joiden elämään myöskin se alkoholi vaikuttaa. Eli alkoholia juominen, niin se koskettaa lähes puolta suomalaisista. Virpi Karhu, olet nyt 49-vuotias ja sinun elämäsi juominen ei ole hallinnut enää 10 vuoteen. Mikä oli se käännekohta, joka sai sitten niin sanotun kamelin selän katkeamaan? Joo, kyllähän se varmaan oli sitten se avioero aikanaan tai lasten syntymäkin jo ja avioero. Ja sitten oma itse totaalinen romahtaminen myöskin oikeastaan sitten. Mä ajattelin, että siitä ei tietenkään ole 10 vuotta siitä totaalisesta romahduksesta, milloin asiat muuttu, mutta kyllä se vaan oli se, että ei jaksanut enää sitä juomista. Niin siinä vaiheessa, kun mä erosin tyttöjen isästä, niin siinä vaiheessa ehkä jotain muuttui, mutta ei vielä tarpeeksi. No mitä piti vielä muuttua, että ollaan siinä pisteessä, kun tänä päivänä ollaan? No kyllä, elämä tietyllä tavalla meni vielä enemmän solmuun, että sitten tavallaan semmoisen yrittää elää parisuhteessa ihmisen kanssa, joka ei ole alkoholisti, niin joutuukin katsoa itseä silmiin. Joutuu oikeastaan niin kuin kohtaamaan omia tunteita ja siinä vaiheessa tajuskin, että ei mulla semmoisia oikein taho ollakaan. Mä oon elänyt koko elämän niin kuin kameleonttia ja etsinyt sitä identiteettiä muista ihmisistä, niin en mä oikein tiennytkään, kuka mä oon. Ja mä aloin vetäytymään ja käyttäytymään tuhoisella tavalla. Että sitten vasta kun parisuhde päättyy ja sain sitten palautetta puolisolta ja ihan konkreettisesti tosiaan mun asioihin puututtiin, niin siinä vaiheessa sitten vasta ymmärsin lähteä hakemaan apua. No löytyykö sitä apua helposti vai pitikö sitä etsiä? No kyllä sitä itse asiassa piti vähän etsiä. Löytyihän sitä sitten lopulta ja se löytyi tosi läheltä sitten se apu, että silloinen työkaveri, raitistunut alkoholisti, istuttiin pitkällä bussimatkalla, kerrottiin siinä molemmat omaa tarinaa ja siinähän mulle tuumaskin sitten, että hei, että apua olisi saatavilla juuri räätälöidysti tähän sun ongelmaan ehkä, että lähdepä ottaa asioista selvää, että ihan kädestä ei taluttanut, mutta hyvät ohjeet antoi ja iso kiitos hänelle siitä. Nykyään tehdään töitä sitten yhdessä, että apu löytyi. No tosiaan sinun työsi myös liittyy alkoholismiin, autat alkoholistien läheisiä. Millaista apua ja ymmärrystä kärsivät läheiset yleensä tarvitsevat? Joo, kaiken lähtökohta on se, että ymmärtää, että alkoholismi on sairaus. Ja tämä alkuperäinen sairaus, eikä se ole kenenkään syytä. Koska kyllähän läheiset, kun ne on yrittänyt pelastaa kerta toisensa jälkeen sitä alkoholistia ja ajatellut, että alkoholisti on uhri. Ja tavallaan se oma auttaminen on ollut tuhoisaa, joka käytännössä on yleensä vaan mahdollistanut sitten sen juomisen jatkumisen, kun niitä kulisseja on pidetty siellä pystyssä. Niin mäkin olen tehnyt ja moni muu. Että ymmärtämällä sen sairauskäsitteen, että tämä on sairaus, joka ei oikeastaan koskaan parane, mutta sitä voi hoitaa. Eli voi raitistua ja raittius on niin kuin ainoa keino sitten hoitaa sitä sairautta. Sen ymmärtäminen on niin kuin läheiselle kaiken lähtökohta. Pystyy irrottautumaan, pystyy lopettamaan se itselleen vahingollisen auttamisen ja myös niin kuin toisen auttamisen. Että siitä ei ole mitään hyötyä siitä kulissien ylläpidosta, ei laskujen maksamisesta, ei kapakasta hakemisesta. Ei sellaisesta toiminnasta ole alkoholistille mitään hyötyä, koska alkoholisti tarvitsee aina sen mahdollistajan. Eli kysymys, otatko saunakaljan seuraksi? Ei mun tarvi ottaa.
Se on ollut itselle niin semmoinen aika pysäyttäväkin kokemus, kun on saanut sanoa, että ei mun tarvi ottaa. Eli en edes sillä mahdollista sitten sitä toisen juomista. Kuinka paljon häpeä ja salailu estävät nimenomaan sen avun hakemisen? Kyllä kai alkoholismi on yksi hävetyimmistä sairauksista, vaikka itse sitä voi verrata vaikkapa allergiatyyppiseen sairauteen, että eihän kala-allergiakaan tarvitse hävetä. Tosi kala-allergikko ei käyttäydy yhtä vastuuttomasti kuin alkoholisti käyttäytyy. Että kala-allergikko ei mene kerta toisensa perään syömään autotalliin joka perjantai kalaa, koska tietää olevansa allerginen, mutta alkoholisti ei itse näe omaa sairauttaa ja toimii sen takia niin sanotusti järjenvastaisesti. Ja ilman muuta, kun niitä kulisseja pidetään pystyssä, joudutaan valehtelemaan ja se tuottaa automaattisesti läheiselle häpeää. Ja se on suurin syy myös, miksi ei alkoholisti tule hoitoon, mutta myöskään miksi läheiset ei hae apua, niin ilman muuta se on suurin syy. No jos mikään apu ei tunnu pelastavan alkoholistia ja läheinen uhkaa uupua ihan tyystin, niin saako välit katkaista täysin? Kyllä ne saa katkaista täysin, että täytyy niin kuin itse tulla sen asian kanssa kyllä toimeen, että täytyy lähteä hakemaan sitten itselleen apua. Mutta kyllä me oikeastaan, jos sanoisi nyt näin työnäkökulmasta, niin sillä tavalla neuvotaankin, että jos et voi irrottautua rakkaudella, niin on irrottauduttava vihalla. Eli on pelastettava se, mitä pelastettavissa on, ja on muutettava se, mikä muutettavissa on. Että toista ihmistä et voi muuttaa, mutta omaa itseä voi muuttaa. Mitä sanoisit Virpi Karhu niille nuorille tai lapsille, jotka tällä hetkellä elävät perheessä, jossa on alkoholisti tai alkoholistivanhempia, jossa juodaan joka päivä? Onko jotain, jota itse tekisit nyt eri lailla, kun katsot tätä mennyttä aikaa taaksepäin? No ensinnäkin en tekisi varmaan mitään eri tavalla, koska meillä on kyllä semmoinen ihan hyvä ohjeistus tähän, tai sanonta, että elämässä on 2 turhaa päivää, eilinen ja huominen. Että eilistä ei voi muuttaa ja huomisesta ei ole oikeastaan minkäänlaista lupausta, että elää vaan tätä päivää. Mutta niille nuorille, jotka elää alkoholistiperheessä ja huolehtii vanhemmistaan tai kipuilee sitä asiaa, niin on varmaan niin kuin ainoa neuvo, että lähtekää hakemaan apua. Et puhukaa jollekin, olipa se kuka tahansa. Ja puhukaa niin monelle ihmiselle, että siihen asiaan puututaan, koska ei kannata lähteä suojelemaan sitä perhettä. Et siinä kyllä tuhoaa niin kuin oman elämän aika pitkälle. Et siellä oman elämän rakennus ja kivijalka menee aika murusiksi. Lähtekää hakemaan apua ja sitä on saatavilla, että onpa se sitten opettaja tai terveydenhoitaja, että kaverin vanhemmat. Et ei sitä tarvitse hävetä, koska ei se ole koskaan niin kuin nuoren syy, jos perheessä juodaan. Ja ei se ole normaalia, ei sitä tarvitse sietää. Kenenkään ei tarvitse sietää sellaista kohtelua. Et jos on paha olla, niin silloin pitää lähteä hakemaan apua. Rohkeasti vaan. Se ei ole sun syy, voi sanoa nuorelle. Tänään siis sunnuntai vieraana on tipattoman tammikuun loppumisen kunniaksi Virpi Karhu, eli alkoholistiperheen lapsi. Et pystynyt pelastamaan vanhempiasi, etkä toisaalta myöskään alkoholistipuolisoasi viinalta, mutta pelastit itsesi. Tänä päivänä voi sanoa, että olet toipunut lähes riippuvuudesta ja osittain lapsuuden traumoistakin alkoholistiperheessä, mutta siihen kaiken ymmärtämiseen siihen on kulunut aikaa melkein 40 vuotta. Miten riuhtaisit itsesi irti siitä vihasta ja katkeruudesta, vaikka tänä päivänäkään vanhempasi eivät ole myöntäneet sitä, että ovat alkoholisteja tai että heillä olisi ongelma alkoholin kanssa? Joo, se oli kyllä, on tietysti pitkä prosessi ollut ja kyllähän voi tietenkin ajatella niin, että toipuminen jatkuu loppuelämään. Että jos mä lopetan työnteon sen suhteen, niin voi olla ihan yhtä lirissä kuin on ollut ennenkin. En ehkä ihan niin lirissä, mutta että joo, kyllähän se riuhtaisu oli se, että lähti ensinnäkin hakemaan sitä apua ja lähti hoitoon. Että mä kävin läheisriippuvuuteen hoidon tuolla Rovaniemellä Avominnessä intensiivisen 5 päivän hoidon ja sitten jatkohoidon siihen ja aloin ymmärtää, nähdä omassa elämässä niitä syitä ja seurauksia, että miksi mä oon tehnyt tämmöisiä valintoja.
eihän nämä ollut sattumaa, nämä puolison valinnat, niin kuin tuossa nyt oli jo puhettakin. Ja ei ole ollut sattumaa, että miksi mä oon valinnut tämmöisen ammatin, missä mä saan hoivaa ja hoivata ja hoitaa ja auttaa toisia ihmisiä. Mikä ei ole sattumaa elämässä, että kun se oma elämän käy läpi päivästä päivään ja vuodesta vuoteen ja katsoo niitä syitä ja seurauksia siellä, että miten tämä elämä on mennyt, miksi kerta toisensa jälkeen on mennyt pieleen, mitä hyvää siellä myöskin on, että näkee ne omat voimavarat ja pikkuhiljaa pääsee vähän kiinni siitä, että kuka mä oon ja oppii vähän niitä tunteitakin tunnistamaan ja etsimään niitä, kaivamaan sieltä syvältä, että onko mulla edes minkäänlaisia tunteita. Se oli kyllä kamala oikeastaan huomata, että mullahan on ollut vihaa tosi paljon ja tuosta vihasta ehkä, että se alkoi tulla viimeisinä vuosina ulos aika tuhoisalla tavalla, että aluksi se kohdistui itteen, se viha tuolla nuorena ja sitten se alkoi tulla myös niin kuin perheessä näkyville äkkipikaisuutena ja vaihtelevina mielialoina ja hän käyttäytyi ihan samalla tavalla kuin alkoholisti oikeastaan käyttäytyy. Että sen tunnustaminen ja ääneen sanominen, että musta on näin paljon vihaa, oli kyllä aika murskaavaa. Mutta sen jälkeen, kun sen saa ulos sanottua, niin kyllähän sitä sitten voi lähteä hoitamaankin myös, että mitäs vihan tilalle. No mitä löytyi vihan tilalle? No kyllä sieltä alkoi semmoista aitoa iloa löytyä ja semmoista rauhallisuutta, mikä on ollut kaukana minusta. Tänä päivänä joulut, juhannukset, ne on hyvin erilaisia kuin mitä ne oli silloin sinun lapsuudessasi, nuoruudessasi. Kerro joku hyvä muisto viime vuosilta tai viime jouluilta. No joo, joulut on nykyisin aika rauhallisia. Toki ne on vieläkin mulle ehkä semmoisia herkimpiä aikoja, että joulu herättää aika paljon tunteita ja mä tiedän, mä jo vähän osaan varautua, että okei, että tänäkin jouluna tulee se huono fiilis kuitenkin jostakin, mutta nyt se osaa vähän niin kuin jo miettiä, että tämä menee kuitenkin ohi, tämä huono fiilis. Ja kun tietää ja ymmärtää, mistä se johtuu, ne muistot, se joulu on niin tunneherkkää aikaa. Mutta enää mä en toivottavasti pilaa niitä jouluja, niin kuin mä oon tehnyt ne aina omalla semmoisella ankealla fiiliksellä, että kyllä meillä nyt on ihan mukavat joulut lasten kanssa ja ehkä joulusta, mutta nyt kun ollaan täällä Pihlajassa, niin viime vuosista tulee semmoinen mukava muisto ehkä, mikä on jäänyt, uskon, myös kaikkien lasten mieleen. Mehän tehtiin täällä Mörkö-opera-projekti ja silloin asuin lasten kanssa keskenään ja lähdettiinkin kaikki mukaan siihen projektiin ja pienintä myöten ja se oli jotenkin semmoinen niin kuin, mä ajattelen, että se on niin kuin ollut semmoinen eheytymisen alku jotenkin niin kuin meidän perheellä sitten, niin meidän tyttöjen perheessä, että oltiin siinä kaikki mukana, että mä olin siellä huoltajana ja avustajana ja sitten lapset oli näyttämöllä ja mä pystyin jotenkin niin kuin näkemään ne lapset siinä niin kuin niissä rooleissa ja omina lapsinani ja kaikki erilaisia ja jotenkin siinä oli niin kuin kyllä sydän täynnä lämpöä niin kuin myös itseä kohtaan ja meitä kohtaan, että tästä on niin kuin hyvä jatkaa eteenpäin.